käy hakemassa siihen tuon informaation, mutta mennään tähän Volvoon. IYJ182, rekisteröity 24.3.2000, katsastettu maaliskuun lopussa. 2435 on sylinteritilavuus ja mittarilukema 326. Sieltä löytyy huoltokirja, nahka, sisustus, ilmastointi, vetokoukku, aluvanteet, kahdet renkaat, vakionopeus, säädin, radio ja soitin, lohko, lämmitin, sisäpistoke. Hienon näköinen Volvo ja siitä tarjouksia. Hiljasta on, eikö kukaan tarjoa mitään Volvosta? Tonni. Tonni tarjottu Volvosta. Vähintään 50 korotuksia. Ei varmaan ihan tonnilla lähde, sulla on ennakkotarjous siellä. Joo, täällä löytyy 2,5 tonnia ennakkotarjous. 2,5 tonnia on tarjottu Volvo Classicista. 2,550 on minimi, millä auto lähtee. Löytyykö ostajia? Rahaa ei tarvitse täällä, nimi vaan paperiin ja huomenna kaupoille. En kuule 2,550 yhtään kertaa. No, sitten me siirrytään seuraavaan autoon. Ja tässä onkin kyseessä tuore auto, 2008 vuosimalli, selkeästi uusin näistä, mitä meillä on täällä autokaupassa. Toivottavasti tälle löytyy ottaja. Diesel-käyttöinen 2 litran kone, teho 126 hevosvoimaa. Käyttö otettu heinäkuun 2008 ja katsastettu 11.7.16. No niin, ja Auriksesta sitten tarjouksia. Kaksi tonnia tarjottu. Ei ihan varmaan riitä 2 tonnia, mutta ei ole välttämättä kauhean kaukana. Löytyykö? Paljonko? 2100. Mulla on täällä ennakkotarjous. Säästetään vaivaa ja aikaa. Eli tästä on yksi ennakkotarjous, mikä on 2800. 2850 tarjottu. Halpa hinta on tuosta Auriksesta. Tuleeko tarjouksia 2850, 2008 vuosimalli? Toyota Auris, kestävä peli. En kuule. 2850 ensimmäinen kerta. 2850 toinen kerta. Ja 2850 kolmas kerta. Onnittelut herralle, uudelle auto-omistajalle.